kokoelmaa. Tässä esitellään koirainsektorin toimintaa. Numerolla 253 lähdössä Sapi ja Sofi Aspo Tampereen seudun koirakerhosta ja valmistautuu 254 Taika, 255 Nero. Jos meillä on aikaisemmin täällä tommonen näyttelytähti pyörähtelemässä, niin on tälläkin koiralla hyvin paljon tuommoista muotovalion tittelistöä tullut hankittua. Eli toinen ystävällinen koirakin on, koska käy tästä moikkaamassa vähän noita ratahenkilöitä, mutta pientä tuommoista keskittymisen hakuahan tässä on, mutta iloisin mielin mennään, eikö vaan? Se olisi pitänyt ottaa tähän se moikkaa meitä ja sitten se olisi sitten noin. Se on kuin meidän Mimmi, jos vaan se on tossa mies. Aina ei ole mikään pienä käsiä.